Minä olen Esko Ruustet, Ulvilan konepajan perustajan poika. Syntynyt 52 samaan aikaan, kun yritys perustettiin ja Suomen olympialaiset avattiin. Olen Milla Ruustet, Ulvilan konepajan perustajan pojan tytär ja tällä hetkellä toimin toimitusjohtajana. Olen Markku Pohjola, toimin Ulvilan konepajassa myynti-insinöörinä ja hitsauskoordinaattorina. Meillä laatua ohjaa 3 sertifioitua laatujärjestelmää: johtaminen, ympäristö sekä hitsaus. Laadun voisin kuvata niin, että se merkitsee asiakkaan näkökulmasta konepajaa, josta uskaltaa ja voi luottavaisin mielin ostaa tuotteita, jotka on aikaisemmin todettu laadukkaiksi ja toimiviksi. Meillä pohjimmiltaan laatu on asiakkaan toiveiden täyttämistä. Meillä on pitkiä, jopa 40 vuotta kestäneitä asiakassuhteita. Asiakkaan kuuntelu ja halu auttaa teknisissä asioissa ja kustannusten säästössä. Pyritään asiakaspalvelussa hyvään ja nopeaan tavoitettavuuteen kaikissa asioissa. Toiminnan avoimuus ja asiakas on aina tervetullut. Meidän asiakkaita on suomalaiset ja Suomessa toimivat vientiyritykset, joten meidän tekemiä tuotteita löytyy tällä hetkellä ympäri maailmaa. No pisimmillään tästä konepajasta lähtenyt Botswanaa toimitus. Ideaalituote on hitsattu rakenne, johon tulee koneistusta ja kokoonpanoa. Konepajasta hyvän tekee ehdottomasti meidän työporukka. Täällä on hyviä tyyppejä töissä ja tänne on kiva tulla aamulla töihin. Yrityksen pitkä salaisuus on mielestäni sitkeä työteko ja tuuri tarvitaan myös ja sitten rauhalliset investoinnit ja nyt ollaan tässä kohtaa. Ulvilan konepaja on ennen kaikkea perheyritys. No Ulvilan konepajan tekee ensinnäkin, että se on Ulvilassa ja sukujuuret on syvästi Ulvilassa, niin kuin siitä Ulvilan konepaja. Meidän asiakkaana voit luottaa toimitusaikojen pitävyyteen ja laatuun. Mutta ennen kaikkea meidän kanssa on kiva asioida.